No niin, täällä ollaan taas Jarin kanssa ja mitäs tällä kertaa katsotaan? Terve vaan kaikille. Vapojen toimintakuvausta tehdään tänne. Semmoinen pitkäaikainen juttu, mitä on miettinyt monesti, kun ihmiset kyselee ja pyytää, kuka minkinlaista vapaa, niin nyt saadaan vähän niin kuin näkyville sitä tämän videon kautta sitä, että miten se vapaa oikeasti toimii. Joo. Tässä ensiksi nämä uudet jikivapaat, mitkä on tullut tälle puolelle. Niin tähän on 60 senttinen tämä vapaa ja kaksiosainen kahva. Ja ideana se, että sen saa tuonne kätteen tuettua. Ja tässä näkyy, tämä on se jäykempi versio siitä. Niin sanoisin, että isolle ahvenelle ja kuhalle ja hauelle niin on aika hyvä. Ja isommalle jikille niin kuin tarkoitettu, että ihan rohkeasti kannattaa kokeilla niitä 10-senttisiä ja vielä isompiakin jikejä. Ainakin itse meinaan kokeilla tänään. Sitten on tämä toinen, tämä notkeempi malli. Tämä on niille ihan pienimmille, että tämä on, tämä on tosi herkkä. Mutta ainakin venneistä, niin tällä oli mukava onkin, että pikku semmoista 5-senttistä Fishhunter TT ja 7,5-senttistä Fishhunter TT ja näitä uittelin tällä. Ja varmaan tuo hyvä just sille 5-sentin saarelle. Kyllä, kyllä, nimenomaan. Sitä saaraa pitää käyttää myös tänään talvella. Sitten on nämä tasurivavat. Ja itse tosiaan on tottunut siihen, että mulla on valmiiksi sidottuna niin kuin isompi ja pienempi tasuri, niin kuin kaksi onkea ja kaksi tasuria. Ja toisessa on iso tasuri ja toisessa pikkutasuri. Tämä on se jäykempi sille isolle tasurille. Tämä on kyllä jämäkkä vapaa tällä tartuttaa. Ja pystyy 20 grammasen tasurin kevennetty uittamaan ihan hyvin tällä. Tämä on tämmöinen jäntevä. Onhan se jäntevä tämä pienempikin, mutta tämä on sitten semmoista, niin kuin olen ajatellut, että sillä tehdään niin kuin pienempi tämä liikettä, kun taas tällä niin kuin huitetaan ja sitten väristystä. Se on nykyään kaikojen aikaa muuttunut tämä tasurihonkiminen niin semmoiseksi, että mulla oli hirmu iso käsiala silloin ennen vanhalta videolta näkyy, että nämä niin kuin heilutteli ihan tälleen ongin. Niin nykyään se on aika paljon semmoista, että avannut kun tekee ja siihen istuu siihen niin, ongelle, niin muutama aukutusveto ja sitten se on sen jälkeen, kun siihen kala tulee, niin se on se härnääminen tämmöistä niin kyllä värisettelyä. Semmosia oli ne.